Oi vittu. I'm a leader, not an apostle, but I believe in the freedom that God holds. I'm on the top rope, ready to jump, so watch close. Been criticized the box though, since I was a... Sä ruuvaat siellä. Sitten sammutin palo. Mulla on katkaisija tossa kiinni. Noi veljet teidän kanssa. Sinä tohon koppiin ja pois tästä. Aja. Kusaperkillä kun oli eniten vauhtia. Paljon on nopeusrajoitus? Ois kanssa. Häh? 60. 60. Onko? Paljon ajoit? En kattelin mittaria ja katoin liikenne. Kusaperkin mieheltä niin kortin pois tuosta nopeudesta jo. Tiedät sä paljon mulla oli siellä? Tiedän. Tää tulit sitä kaiken koviten. Ja tutkassa oli 93,60. Se oli ihan helvetin hyvä, että raavit vähän niskaasi. Kaikki pitelee korvia. Lopetetaan.